vihdoinkin kotona. Ai, hei vain! Olen Felicity Fox ja tämä löytöretkeilijä on Flick. Hei! Palasimme juuri seikkailulta ja kyllä meillä olikin hauskaa. Vai mitä, Flick? Oh. Tulkaa sisään, niin kerromme koko tarinan. Tänään kävimme uimassa meressä. Ja sitten patikoimme aavikolla. Se oli hieno paikka syödä lounasta. Ja sen jälkeen me kiipesimme ylös Vehmasvuoren huipulle. Alas kiipeäminen näytti hankalalta. Joten päätimme tulla alas laskuvarjolla. Se oli tosi kiva päivä. Enkä malta odottaa huomista. Siihen asti, muistakaa, seikkailuja on kaikkialla. Etsivä löytää.